We are back. Shh. Pablo, tuus tänne nyt sieltä. Kenelle sä nyt muriset siellä? Mä ajattelin, että ihanan seesteinen mökkivlogi alku, mutta tää nyt joku huutaa. Pablo, hei. Hui, kuulitsä Pablo, joku jättikala hyppäs tossa vedessä ja hyökkää ihan just kiinni. Täällä pomppii kyllä tätä kalaa ihan sikana. Kovin moni ei kattonut viime vlogia selvästi loppuun, koska mä sain ihan sikana kommentteja siitä, että Eetu, miksi et sä tee kalastusta sieltä mökiltä? Joten mä sanon sen tähän videon alkuun. Mä en oo siis mikään kalamies, mä en oikein ymmärrä kalan päälle mitään. Mä en oikein syö kalaa, mun lapsuudessa ei hirveästi syöty kalaa. Mun isä on kalamies, mut äitin tykönä ei koskaan syöty kalaa ja mä en ikinä oikein oppinut tykkäämään siitä. Joten, tuva, hyppä, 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 hienosti. Hienosti Pablossa sipäte. Ja koska ei kalaa tullut syötyä, niin ei koskaan semmosia perinteitä tullutkaan, että kalasteli sittenleen syötäväksi kalaa. Ja myöskään sen takia en haluaisi hupikalastaa, koska sitten mä kuitenkin ryssin jotain tästä, kun mä nostan ahvenen tai kaksi tai särjen tai mitä ikinä tästä järvestä nouseekaan, niin sit mä vaan enemmän aiheutan niille hallaa siitä, että mä päästän ne irti tonne, kun mä en osaa kuitenkaan poistaa sitä koukkua asiallisesti. Joten joo, kalat vaan menis takas tonne ja mun mielestä se ei ole mitenkään oikein. Kyllä ne kalat, jos niitä kalastetaan, niin sit pitää olla tietysti ne hoitomaksut hankittuna ja sit sitä kalasta olisi myös hyvä tehdä jotain ruokaa. Mutta koska mä en osaa semmoista tehdä, niin niitä ei näillä mökkivlogilla valitettavasti tuu näkymään. Ellei tänne joskus tuu vaikka nyt sitten Ville toimistoporukasta tai me ollaan porukalla täällä ja Ville on se meistä se kalamies, niin ehkä hän sit voisi kokkailla meille jotain ahvenfilettä. Mut joo, sen takia ei tuu kalastettu. Kaikesta huolimatta, tervetuloa! Neljännen mökkireissun pariin, eli neljännen mökkivlogin pariin vuodelle 2023. Mitkä sun agendat tälle reissulle? Sääolosuhteet. Miltäs tää sää näyttää täällä nyt? Lauantaina sataa. Sunnuntaina sataa. Maanantaina sataa. Tiistaina sataa. Okei. Okay. Nyt alkoi se viikon sadekuuri ja putki. Viime mökkireissulla mä sanoin kyllä ihan samoja sanoja, mutta sit sitä sadetta ei ollut kuin tyyli yhtenä iltana. Jos kelit antaa myöden, niin voisi yrittää käydä kurkkimassa, jos mustikkaa olisi, koska mä oon nähnyt nyt mun somessa, niin mun tulee niinku, ei FOMO, mut tulee niinku MOMO, tulee niinku mustikka out, ei kun mustikka... MOMO ei se kyllä toiminut. No olkoon, mennään momolla. Mulla tulee momo, kun mä oon nähnyt ihmiset oikein keräämässä mustikkaa. Ja mustikka on niitä harvoja marjoja, mitä Suomen luonto tarjoaa silleen helposti, niin kuin mikä maistuu mulle. Puolukkaa täältä saa ihan sikana, sitä on käynyt poimimassa, mutta oon käyttänyt sitä vähän pitkin hampain. En ole mikään mega puolukka-fani, mutta mustikkaa menee. Se on hyvä puurossa ja sit saa niin hyviä mustikkapiirakoita ja vaikka mustikkamuffinsseja ja keksejä ja niin edelleen. Joten... mustikoita. Jos niitä löytyy, niin niitä haetaan. Mutta jos ei löydy, niin sit se on sit seuraavalla mökkireissulla toivottavasti. Mun äiti aina kerää nimittäin täältä litrakaupalasta pakkasen niin sanotusti täyteen. Niin nyt mä oon kerrankin ennen äitiä tässä mustikka-apajalla. Se pitää hyödyntää. Tuolla on näköjään jossain tuolla mökkinaapurissa vähän matkan päässä joku pienempi koira, joka vähän räksytti. Ja Pablolla on nyt jonkinlainen biifi. Onko sulla Pablo nyt biifi sen kanssa? Täällä nyt pidetään omasta reviiristä hyvä huoli vai mitä? Mandi on nyt sisällä. Pitäisikö meidän mennä Mandiin moikkaamaan? Se on nyt sisällä ihmettelee yksin siellä. Mennään katsoa mitä Mandille kuuluu. Tultiin koirin kanssa vähän myöhempään tänään paikalle. Tuli päivällä hoidettua asioita ja editoituu video loppuun. Itse asiassa just edellinen mökkivlogi. Siinä oli yksi korjaus, onneksi mä tsekkasin sen. Siinä oli jäänyt semmonen tyhjä pätkä, mikä mun piti poistaa. Ja sitten rendata se uusiksi ja uploadata se uusiksi. Joten saavuttiin poikkeuksellisesti vasta vähän ennen 9 mestoille. Mut kyllähän nyt on aina hyvä aika sauna laittaa lämpeämään. Kuinka monta kertaa te jaksette katsoa tätä, kun mä lämmitän saunaa? Aina kun mä lämmitän tätä, mä mietin, että... tää täytyy saada videolle. Sitten mä editti pöydällä ja mietin, että tää on aika komfy sisältöä. Mut kuinka monta tää kiinnostaa oikeesti? Näitä on tehty jo niin monta näitä videoita jo niin monen vuoden ajan, että mä en enää tiedä, että mitä mä jaksaisin kuvata tai että kiinnostaako ketään nää. Kommentoi vaikka tonne alas, että mikä on sun mielestä parasta näissä mökkivlogeissa. Niin sit mä tiedän tulevaisuudessa, että mikä se on se juttu. Kiitos, jos jaksatte nähdä vaivan. Viime videoon tuli aika paljon kuittia siitä, että sulla olisi varaa tyyliin ihan mihin tahansa bisseen, mutta miksi ei ole tuommoista kuraa? Pirkat ja rainbowt ja kotimaiset, mitkä lie
koffit, kaikki ne halvimmat laagerit on mun mielestä niitä helpoimpia oluita juoda just silleen vaikka saunan tai paljuulun yhteydessä. Mä nykyään juon tosi vähän alkoholia, mutta tämmöiset peruslaagerit on niin helppoja juoda. Siksi tulee juotua näitä. Ei mikään maksettu mainos kuitenkaan. Mitä? Mitä? Mikä täällä? Mitä? Kävi vähän markkinoilla. Oli semmonen kiva kesätori tapahtuma. Niin te ette nyt päässy messiin. Siellä oli aika paljon ihmisiä. Mä ostin sieltä vähän vadelmaa. Sun limppaa testiin myöhemmälle. Jopa saunan jälkeen maistaa. Halvalla lähti. Vähän jotain kreikkalaisia makuja, oli feta ja pinaatti. Tämmösiä rullia, mut koirillekin lähti jotain. Joo, maistuu. No maistuu. Leivä, äpä, mandi odot. Leivä, mandi kiistu. Leivä. Se on broilerin kaula. Ole hyvä. Oliko se nyt pettymys? Kyllä se rouskuu siellä. Joo. Testissä pinaattirulla. Aika kiva makunen. Jotain tämmöstä on nähnyt kyllä Kreikassa myytävän. Aika autenttinen. Sitten riisipiirakka. Ei mikään kaupan riisipiirakka, vaan aika legitiimin näköinen. Olispa vielä munia, niin olisin tehnyt munavoita tähän. Mietin eilen, että otanko kotolta kananmunat tänne. Olis piten. Kyllä muuten maistuu. Mitä mieltä olette? Pitäisikö tehdä Karjalan piirakan teko video joskus? Se on aika työläs prosessi. Muistan, kun äitin kanssa tehtiin, kun mä olin lapsi. Se oli just silleen, että hei, pitäis kokeilla tehdä itse. Se oli ihan hirveän työlästä ja en mä tiedä, oliko se sen vaivan arvosta. Ei niistä varmaan tullut niin hyvin, että se olisi ollut sen vaivan arvosta. Mutta ehkä joskus vois kokeilla tehdä jonkun video. Tehdä itse Karjalan piirakoita. Ei oo mandi kiire syödä sitä. Ei oo kiire, ei tarvi hotkii. Kenet sä oot oppinut hotkimistavat? Ja Pablo sai jo ihan toisenlaisen namin, kun Pablo hampaat ei kestä enää noita luita. On käyty hammaslääkärissä muuten ihan liian monta kertaa. Tulee kalliiksi sun hampaat, kun on käyty poistamassa 2 tai 3 niitä. Ei tää nyt enempää tuu. Ei, Pablo, ei oo enempää, se on loppu. Sadetta se lupasi ja sadetta se toimitteli. Käytiin pikku lenkki koirien kanssa. Nyt on molemmat ihan uitettuja rottia. Loppupäivä varmaan ollaankin sit sisällä ja lämmitellään sauna ja kattellaan telkkaria ja pelataan pelejä. Mä en siis nykyään pelaa ikinä puhelimella mitään pelejä himassa. Tuntuu, että ei ole aikaa ja on sit tietysti se tietokone ja on kaikki konsolit saatavilla, mutta sitten täällä mökillä tulee ladattua kaikenlaisia huuhaa pelejä puhelimelle, mitä sit pelailee. Et jos teillä on jotain oikeasti hyviä kännykkäpelejä, mitkä ei ole vaan tehty sitä varten, että se voisi näyttää mahdollisimman paljon mainoksia, kertokaa niistä kommenteissa. Olisi kiva löytää tänne mökille just tommosia pelejä, mitä voi pelailla tabletilla tai puhelimella. Mulla on siis Android-laitteet, joten jotain hyviä pelisuosituksia otetaan ehdottomasti vastaan. Vaihtarina mä annan yhden supersuosituksen. Nimittäin kylmäkahvien aatelisto on löytynyt. Ihan superhyviä on nämä uudistuneet valion tämmöiset Eila-lattejuomat. Etenkin tämä Vanilla Fudge. Ihan supermakee, mutta ihan superhyvä. Suosittelen lämpimästi. Oli just sopivasti tarjouksessa tänne mökille tultaessa, niin oli pakko napata. Kahvihan tässä ei hirveästi ole, mutta kahvin aromi on. Se riittää. Voin suostella. Ilta 8 päästiin, että vesisade loppui ja näytti järvikin nyt tyyntävä. Kun edellisessä klipissä näytin, että kävin koirien kanssa ulkona, niin siitä asti on vähän semmoinen pieni kohmelo sormenpäissä ja varpaissa, niin nyt tekee sauna hyvä. Täällä on aika viileetä nyt ton sateen takia. Hurra! Mainitsinko mä jotain siitä pirkkaolut kuittailusta? No, tänään mulla on testissä jotain todella paljon spesiaalimpaa olut, johon on lentänyt jo ötökkä. Saatiin todellinen spessukokemus tästäkin. Tarjoilija, oluessani on tu ötökkä, kiitos. Kyseessä on siis Berliner Weissen. Sanoinko mä sen oikein? Mä otin sen tölkin tonne terassille. Mä ajattelin, että mä maistelen tätä täällä laiturilla. Kyseessä on Souri olut. Mä sain viime jouluna semmosen olutkalenterin. Olut joulukalenterin. Mä siis sain sen pien nimiseltä verkkokaupalta, joka myy erilaisia pienpanimotuotteita. Suosittelen tsekkaamaan. Shoutout heille.
Meillä on itse ollut yksi olutaiheinen video pitkään jo suunnitteilla tehdä muutenkin, joten siis ehkä joku 3 vuotta ei ollut tekeillä, joten ehkä tänä vuonna. Mutta sitä odotellessa me voidaan maistella tämmöinen berlineri souri, eli tämä on siis tämmöinen hapan, ja tässä on makuna passion hedelmä ja vadelma. Ja nämäkin maut piti siis googlata, nämä oli jossain blogissa. On vahva passion hedelmä, on todella sour, eli hapan. Herra jumala, tämä on melkein kuin brainblasteria vetäisi. Sanottakaan siis, että mä en ymmärrä oluista mitään. Tämmöiset sourit on ollut aika suosittuja jo parin vuoden ajan. Ja sit on neipat, apat, ipat, palealet, alepalet, varmaan salesalet, neipa, nöipa, tääpä, tsöipä, tsäpä. Sit on hazy, pale ale, sit on varmaan blazit, helpe ale. Ja sit on varmaan joku hailstorm, stale storms. Ja tää vitsailu nyt menee siihen, että siis olut lajeja ja juomia nykyään todella paljon. Mä oon ollut aina semmonen niinku average lager konsuumeri. Ja mä en hirveästi ymmärrä oluiden päälle mitään. Mä kerran kävin itse asiassa semmosessa olut tastingissä Helsingissä. Mä vein yhden mun friendin sinne, ja se oli Janosessa Lohessa siinä Helsingissä Punavuoressa. Ja käytiin siinä olut tastingissä. Kyseessä oli arkipäivä, joskus 1 tai 2 alkoi se olut tasting. Oltiin siellä sitten 2 kundia, minä ja mun friendi, semmosessa erikoisessa porukassa, jossa oli jotain menaisten ja Anna-lehtien toimittaja ja sun muuta. Ja siinä sitten maisteltiin erilaisia oluita, ja vaikka niitä maisteltiinkin tosi vähän, niin siitä ei jäänyt mulle mitään muuta mieleen kuin aika törkynen päiväkänni, vaikka niitä tosiaan vähän vaan maisteltiin niitä oluita. Mulla on siis aika tosi huono viinapää, mä juon niin harvoin olutta tai ylipäätään alkoholia, niin se kihahti saman tien päähän, niin siitä ei muistu mitään. En edes muista, mikä oli silloin parasta, mutta kaikenlaisia oluita niitä nykyään on, ja mä en oikein osaa ostaa niitä. Mä yritän kokeilla välillä uutta. Fat Lizardilla on mun mielestä aika helposti lähestyttävät tuotteet, ja niiltä mä aika usein ostankin jotain. Katon sitä Ibu-reitingiä, mikä voisi sopia mulle. Mä en edes mene siihen asiaan, ne jotka tietää, niin tietää. Sitä mä yritän katsella, ja sitten mä välillä ostan jotain erikoisbissejä, mutta tämmöisiä soureja en todellakaan osaa ostaa. Tää on yllättävän hyvä, ja koska oluita on nykyään niin monenlaista, niin pitkän aasinsillan kanssa oli nyt tulossa tähän juttuun, ja tosi joku 5 minuuttia, kun mä rupesin paasaamaan. Että on nykyään vaikea sanoa, että onko mikään enää olutta. Monet tämmöiset sourit ei edes mun mielestä enää muistuta olutta. Ne on vaan tosi happamia juomia, jopa vähän liian hedelmäisiä. Mutta tää oli ihan hyvä. Ootteko te nyt tyytyväisiä, kun ei ole pirkkaa tässä? Niin. Ihan sikakova tuuli ja vettä tuli äsken vaakatasossa järvellä, mutta täällä on vaan muutama pisara. Todella tummia pilviä tulossa tuolta mäen toiselta puolelta. Toivottavasti se ei nyt hirveä paha sadetta toistai. Se menisi nopeasti ohi. Nimittäin mä vähän haaveilin tänään siitä, että mä kävisin mustikoita hakemassa tuolta. Mutta en mä tämmöisellä kelillä. Kaatu vielä puut päälle. Herra jumala, mikä tuuli. Kohta tulee vettä ja kova. Oi että. Mä olin jo menossa tossa aikaisemmin, laitoin jo kamat päälle, ja nyt mä lähden hakemaan sitä mustikkaa tosta vastarannalta. Sit tuli taas semmonen kova tuulenpuuska ja vettä ja semmoista jyrinää, ja Pablo on vaan tärsyt täällä sisällä ihan kauhuissa. Joten sisällä on nyt menty koko päivä, ollaan katsottu leffoja koiden kanssa. TV:stä on tullut nyt kunnon priimaa, sieltä on tullut Trolls-leffa, nyt sieltä tulee Tie Eldoradoon, joka on muuten oikeasti hyvä elokuva. Aika vanha leffa, muistan, että kävin katsoa sen leffoissa jopa aikanaan. Töllö tulee nyt katsottu. Mulla on täällä nyt pannu kuumenemassa. Kun on patti hella, niin menee vuosia. On kohta varmaan jo lämpsä. Tarkoitus olisi vetää burgeri. Tuli vastaan briossi hamburilaissämpylöitä ja mä olin silleen, että hitto vie. Nyt tehdään burgereita. Kohta alkaa nimittäin käryttää ja tulee kova meteli, niin mä selitän tämän prosessin nopeasti. Ja tosiaan tähän myös inspiroi se, että jauheliha oli tiskiltä -30%, joten otin sitten välittömästi naudan jauhelihaa. Nyt mulla on tossa about 200 grammaa. Ja teen 2 pihviä ja teen 1 burgerin ja sitten teen huomenna toisen. Loput mä säästän ensi viikolle, mä teen varmaan hallomiburgeri himassa. Mä puristelin ton vaan kasaan ton jauhelihan, tein tommosen pienen plätyn tohon. Heitän sen tosta tohon pannulle ja tän kanssa sitten painetaan leivinpaperia käyttäen se mahdollisimman lättänäksi. Toi on tommonen niinku kotikonsteen tehtävä smashausoperaatio. Oikeesti ihan hyvä smash hampurilaispihvi syntyy sillä, että se on hyvä balanssi rasvaa myös siinä lihassa. Ja sit kun sitä painetaan siihen pannuun tai paistopintaan, niin sit reunoilta se pitäisi alkaa jo siinä rasvassa vähän käristyä ja rapistua. Ja tarkoitus on siis tehdä mahdollisimman ohut siitä pihvistä, melkein semmonen, että sit näkee jo läpi, kun se on niin röpelöä, ja sitten paistaa läpikypsäksi, ja se on se sen juttu. Mut hima-oloissa tulee aina tehtyä vaan mahdollisimman ohuita, mutta läpikypsiä pihvejä. Ne on ollut nyt hyviä viime aikoina mun makuuni.
Ja se on myös näkynyt noissa mun burgeritestailuvideoissa. Joten tänään kokeillaan tehdä herkullinen tuplapihvillä varustettu brioche smash alaettu. Ei mitään muuta kuin juustoa, valkosipulin majoneesia, kepsuttia ja sipulinipun sipulia. Katsotaan, tuleeko hyvä. Mä höllötin tuossa äsken 5 minuuttia ja ei tois käynyt toi kamera. Tää on taas uusi yritys, mulla tuli nimittäin ihan täydellinen smash. Eli pyöritetään sit pallo tohon. Käytetään tätä leivinpaperia hyödyksi. Otetaan kattila kauniiseen tassuun ja painetaan. Saa vähän pyöritelläkin. Näyttää jotain saiturin lehtipihviltä. Pippuri ja suola. Siihen tulee toi. Hellaan pois. Tuohon vielä toinen juustosiivu ja kansi päälle kepsutin kanssa ja that's it. Tuli hyvä. Tuli. Perfect. Kokin esiliina päällä vielä. Mitä tästä tulikin näin hyvä? Mä en saa himassa ikinä näin hyvää tästä. Tällä mökillä onnistuu nämäkin paremmin. Siinä on tupla smashi ala ettu. Majoneesia, ketsuppia, reilusti tuoretta sipulia, 2 naudanlihapihviä, vähän savu cheddaria ja briossit. On muuten aika hyvän näköiset briossitkin vielä. En ole näitäkään ikinä maistanut näitä tämän valmistamia. Ei tää ole mitään rakettitiedettä. Wow. Pippuri ja suola, ihan täydellisiä mausteet tämmöseen perusburgeriin. Ainoa ehkä muutos, minkä tekisin tuohon suolavalintaan, on savusuola. Se on siis, savusuola on ihan mun lempparia nykyään. Maldon tekee semmoista oikein hyvää savusuolaa. Kaupoista löytyy Maldon savustettu merisuola. Se on tosi tosi hyvä. Sitä voin suostella etenkin burgeripihviin ja oikeastaan kaikkeen ruoanlaittoon tulee käytettyä. Mutta tosi hyvä. Mä en ole ikinä onnistunut näin hyvin itse tämmöisessä smash-tyylisessä burgerissa. Sämpylästä on pakko pari sanaa sanoa, mutta antakaa mä syön tän ensin ja puhutaan sit lisää. Toi oli paras burgeri, smash-burgeri ainakin, mitä mä oon ite ikinä tehnyt. Tuli tosi hyvää täällä. Ehkä se on toi pattihella, mulla on himassa induktio. Siinä jotenkin ei uskalla ehkä päästä pannua niin kuumaksi. Mulla on siis tosiaan vaan tämmösiä pinnoitettuja pannuja. Ja täälläkin on semmonen, semmoista ei pitäisi käyttää. Tiedän. Jos joku ei tiedä miksi, niin ei mennä nyt siihen. Mutta brioche-sämpylä tuli vastaan ensimmäistä kertaa tällainen. Ja tää on Pekan leivän tekemä, eli tää on siis heinolalainen tuote. Ja tuolla lukeekin itse asiassa Kusmiku. Eli Kusmikuhan on hampurilaisravintola Heinolassa, josta myös Jesse Pynnönen on tehnyt videota, ruokahaastetta, ja silloin on ollut Kusmikun kanssa tehtynä se oma ketsuppi ja näin poispäin. Tää näytti tosi hyvältä, ihan hyvä pehmeys, mutta liian pullamainen. Olisi voinut ehkä ottaa sitä välistä joku sentin verran pois sitä höttöä ja heittää pois. Tässä niinku näyttää siltä, että olisi joku juustosämpylä. Ja vähän semmonen fiilis olikin, tosi kiiltävää ja kaikkea. Siis oikein hyvä maku tos, mutta vähän liian pullamainen ehkä mun makuuni. Mutta ne sämpylät, mitä mä siis suosin, on lähes poikkeuksetta ne Nootiburgerin sämpylät tai sitten se Vaasan Street Food sämpylä. Etenkin ne perunabunit on ihan sika hyviä. Mä tykkään niistä, ne on superpehmeitä. Ne sopii mun mielestä tommoseen smashburgeriin täydellisesti. Ja mä oon tehnyt niistä hodareitakin itse asiassa just viime mökkireissulla. Mut niitä ei nyt ollut ja ne oli tarjouksessa ja nää näytti tosi hyvältä, mut en ehkä ostaisi uudestaan näitä, mut oli ihan kiva kokeilla. Ei mikään paras. Ja sit ihan vihoviimeinen vaihtoehto on mun mielestäni ne tosi kuivat, semmoset seesamin siemenellä varustetut hampurilaissämpylät, mitä on ihan kaikilta brändeiltä. K-sittarista löytyy Pirkkaa ja Prismasta löytyy sit varmaan Rainbow tai Kotimaista tai jotain. Nää ei ollut mikään ihan paras, mutta jos tykkäätte briossista, niin kokeilkaa toki, jos tää on parempi kuin moni muu vaihtoehto. Mä oon ite nyt vaan tykästynyt niihin semmosiin perunabuneihin. Et kaikki hampurilaispaikat käyttää semmosia Martensin perunasämpylöitä, ja ne on ihan superhyviä, mutta niistä mun mielestä hyvä kakkonen on kyllä ne Vaasan. Ja sit tähän vielä hyvän ruoan päälle testataan tämmönen puolukka limonaadi, mitä löytyy tuolta torilta. Puolukka limonaadi. Ja vettä, puolukka, mehu, sokeri, hiilihappoa ja joo, testissä täydellinen tämmönen markkinaeväs, joku erikoislimppari. Siellä oli myös lakkalimu, mä tiesin tasan tarkkaan, että mä en tuu tykkää siitä, joten mä en nostanut sitä. Mulla on tätä, sit mulla on toinen maku. Voidaan testata sitä myöhemmin tällä videolla. Wow,
Wow, aika hyvä. Mä en ole yhtään semmoinen puolukan ystävä, kuten tiedätte, mä oon puhunut siitä jo tälläkin videolla. Tässä on tosi mieto puolukka mehun maku. Aika makea on, mutta ei liian vahva, niin tää on itse asiassa aika raikas. Ei ole semmoinen överi makea, keinotekoinen, vaan on tehty tosiaan oikeasta puolukka täysmehusta, niin sen huomaa. Ihana raikas. Täydellinen ton suolasen ja vähän savusen makuisen burgerin päälle. Ai vitsi, tosta tuli hyvä. Mä en tiedä, miten mä onnistuin siinä, mutta mä oon niin haipeessa. Huff. Ei kai siinä. Samaiselta limukomppanilta, jolta maisteltiin puolukka, oli tämmönen raparperi, joka on todella hapan. Mä kituutella juonut tätä. Mut tosi autenttinen raparperin maku. Maistuu ainakin silleen niinku aidolta ja käsin tehdyltä. Liian vahvaa mulle, niin kuin joku joskus jossain internetissä olevassa klipissä on sanonut. Mitä tää nyt on? Ihan synkkiä pilviä taivaan täydeltä. Tänään piti paistaa aurinko taas kerran. Ja nyt alkoi satamaan vettä. Mä tein aamulla pelimiehen päätöksen, no aamulla joskus puolen päivän aikaa, kun selvisin sängystä ylös, että okei. Nyt mä putsaan tän mökin, mä imuroin kaiken ja mä lähden. Niitä mustikoita piti lähteä keräilemään, mutta ukkosennustus tuli. Ja vähän jo jyrisee tuolla kaukaisuudessa, Pablo odottaa jo autossa. Mökki on putsattu, mutta tällä mökkireissulla ei vaan tullut tehtyä yhtään mitään. Joten jatketaan tätä mökkivlogia sit seuraavan kerran, kun mä tänne tuun suunnilleen parin viikon päästä. Joten ei hätä, mökkivlogi ei pääty tähän, paitsi mun osaltani. Toivotaan ensi mökkireissulle parempia kelejä ja toivotaan, että sitä mustikkaa vielä löytyisi. Lähdään kohta. Pari viikkoa myöhemmin ja we are back. Mikä toi on? Hyi hemmetti, älä laita tällaista. Ötökkävaroitus, ötökkävaroitus. Hyi. Joku dinosauruksen jälkeläinen. Jätetään se oma arvonsa. Näiden mökkivisittien välissä ehti tapahtuu vaikka ja mitä. Pari videota käytiin kuvaamassa, oli assemblyt ja koko Suomea ravistuttanut jännitysnäytelmä. Hirmu myrsky, mikä tuli tuolta jostain päin Eurooppaa, joka sitten tulikin vähän laimeempana, joka oli ihan hyvä vaan. Sen takia muun muassa siirsin omaa paluuta tänne koiden kanssa, koska täällä ei pääse sitten karkuissa hirveitä ukkosia ja jyrinä. Ei sitten tätä koskaan tullut, mutta on täällä jonkinlaista tuhoa muuten. Tuuli on siis riepotellut täällä ja näköjään siinäkin joku hepokatti. Poistuko? Poistu. Kiitos. Ui. No niin. Ja kenkä lentää paniikissa. Tällainen on näköjään lentänyt. Täytyy toi laittaa vielä kasaan. Toivottavasti se toimii. Ja on täällä tosi paljon tämmöstä pientä risua ympäriinsä. Huomenna voisi pienen risusavotan tehdä. Ja mun äitikin ehti käydä täällä tässä välissä ja laittoi vaan kuvia, kun oli kerännyt litrakaapulla mustikoita. Mä laitoin sille just äsken viesti, että hei, onko täällä enää mustikoita mulle? Koska siinä kävi just silleen, niin kuin mä veikkasin, että äiti ehtii poiminne sit alta pois. Viimeksi kun me oltiin täällä koirien kanssa, niin sato vaan koko ajan ja oltiin sit sisällä. Mutta jos nyt huomenna ei sataisi, niin mä voisin ainakin käydä kurkkaamassa. Jotain puolukoita oli tuossa matkalla huussiin, niin ei ole kypsynyt, joten ehkä joudutaan puolukoitakin poimimaan näiden risuhommien lisäksi. Hullut löydöt. Aivan käsittämättömät löydöt. Päivän kysymys. Palaten aikaisemman mökkireissun kysymyksiin. Onko tämä nyt sitten hyväksytty erikoisolut? Tämä on kyllä hyvä. Oikein makoisa bis. Ja vesi, se on muuten nyt kylmää. Se on virallisesti kesä ohi, kun vesi on vaan 17 astetta. Meinaa oikein tulla semmoset niinku kylmät väret, kun siellä käy. Mutta, jos sitä ensi mökkireissulla vielä nautiskelis paljusta, koska tää rupee hämärtymään jo tosi aikaisin. Just vasta oli kesän alku ja täällä oli vielä tosi valossa joskus 11-12 aikaa, mut nyt kello on 9 ja aurinko laski jo tovin aikaa sitten, niin kohta aikaa sitten taas tulee hämärämpää. No, yhät löydät vielä. Pablo vaan istuu tuolla pihalla, vaikka siellä tuulee ihan sikana. Riders of the Storm. Eikö se on joku biisi? Se ihmettelee, kun mä juttelen täällä yksinä. Ihan käsittämätön tuuli. Se on muuten vesisadetta jo tullut tänään ja tulee varmaan vielä lisääkin. Mä vaan mietin, että kuinka kauan mä voin vielä siirtää tätä mun ainoata tehtävää, joka tälle mökkireissulle piti jo viime kerralla tulla ja tulee, niin kuin, mitä mä siirsin tälle kerralle. Nimittäin ne mustikat! Kai se on mentävä tonne ja jos sitä vettä tulee, niin sit sitä tulee. Nimittäin tänä kesänä ei ole tullut marjoja syötyä muutenkaan yhtään, niin nyt jos sitä mustikkaa tuolta. Kai se olisi ryhdyttävä tuumasta toimeen. Ennen kuin karkaan tonne vastarannalle, täältä löytyy niin runsain mitoin mustaviinimarjaa. Kattokaa, täällä on ihan hullut sadot.
Mitä Mandi? Tuu kattoo. Tuu syömään marjaa. Pablo? Tuuko syömään marjaa? No tulee! Haluatko kokeilla? Tykkäisit sä Pablo tästä? Kokeillaan. Maistuuko tuommoinen marja? Mandi, maistuuko sulle? Saa ottaa. Eikö maistu? Maista vaan. Vähän kävi. Eikö lähe? Pikku sammakko. Hello, mihin oot menossa? Mene turvaan, että mä vahingossa astu sun päälle. Mun kotipihallani, sillä uudella nurmella, mikä tuli asennettua viime vuonna, nyt kun mä oon sitä monta kertaa tässä jo ajanut, niin se on ihan täynnä, siis ajanut sitä nurmikkoa, niin se on ihan täynnä tommosia pikkusammakoita. Ja mä oon ihan varmasti monta tollasta ihan tajuamattani vahingossa tappanut, kun niitä on siellä. Johtuuko se sit siitä, että se mun nurmi on niin kosteet, ne viihtyy siellä vai mikä? Koska se siis voi tosi hyvin se mun nurmikko. Niin aina tosi stressaavaa ajella sitä pihaa ja sitä nurtsia, kun pelkää noiden puolesta. Ja sitten kun sitä silppujätettä leikkuuta, sitä katsoo siinä läpi, niin siellä niitä aina möyriä kiipeilee, tommosia pikkusammakoita. Niitä on oikeasti ollut varmaan joku 10 siinä mun pihamaalla. Aina stressaa, ettei vaan kävis mitään. Toivottavasti täällä ei nyt tuu vahingossa astuttua noiden päälle, kun täällä tää nurmikko on täynnä tämmöstä eriväristä lehteä, eikä ainakaan nopea paljalla silmällä erota noita, ellei ne satu just liikkumaan, niin saattaa vähän varoa. Sammakkoparat. Jaha. Sateesta selvitty taas kerran. Eiköhän lähdetä hakemaan sitä pirun mustikkaa nyt vihdoin ja viimein. Kuuppa messiin. Ei tarvi olla hätää kärsimässä. Minkäs tyyppisellä solmulla täällä nyt ollaan oltu liikenteessä? Jassa. Uudet airotkin hankittu. On muuten vähän mukavemmat nää. Kun on airot menossa mukana, niin kivempi mennä. Sitten on vähän varovainen. Noin. Here we go. Vastarannalle lähdetään. Terveisiä sille edellisen mökkivlogin yhdelle kommentoijalle, kun mä sanoin, että suppailu on super mukavaa, kun se ei ole niin raskasta kuin soutaminen. Niin. Ja sitten joku kommentoi, että kyllä sä oot niin helvetin läski, että kyllä sun tekisi ihan hyvää käydä vähän soutamassakin. Joten terveisiä muun. Soudetaan. Onpas tällä mukava mennä. Hyvät aerot ja kaikki. En ois uskonut. Jaha. Noin. Katsotaas. Tässä näyttäis olevan aika kiva kohta. Tohon toi ja. Tosta toi. Ympäri. Kaisi tosta. Mihinkään. Kuuluisat viimeiset sanat. Tonne. Lähdetään hommiin. Tässä oli vaan se, että täällä joutui ensin kapuamaan hetken. Oh, katsotaan. Hitto viekö, kun mulla oli mennyt mun muistikortti rikki. Nyt mulla on käytössä tämmönen backup-varamuistikortti, mihin mahtuu vain joku 10 minsaa matskoita. Pitää sit 10 minuutissa koettaa poimia mustikkaa tarpeeksi, että saataisiin jotain kontenttiakin. Mikä on muuten toi? Mä äsken kysyin tätä. Toi näyttää mustikalta, mut se ei oo. Se on semmonen niinku mustikka-impostor. Mitä se on, kun sitä lapsena meinas aina kerätä? Nyt löytyy.
Vähän matkaa piti tulla ylös ja siitä löytyy mustikkapuskaa. Tässä on semmonen oma pieni jännityksensä kyllä myös. Kun vissiin jonkinlainen metsästyskausi taas tässä käsillä, en oo ihan varma, en asiaa siis tutkinut. Mutta kuulin, kun joku ampui eilen illalla pyssyllä jossain. Ja kuulin tänäänkin, kun keräilin niitä musta viinimarjoja, niin vissiin on jonkinlainen kausi sitten käynnistynyt. En tiedä mikä homma. Koirien kanssa tietysti pitää aina murehtia sitä, ettei ne pelästy ja vei ne sit saman tien sisälle. Koirat pelkää kovia ääniä, etenkin kun ne tulee täysin yllättäen. Mut joo, sitäkin tietysti stressaa tässä, että mitäs joku luulee, että mä oon joku elikko, mitä pitää ampua, niin sen takia tietysti myös ihan hyvä tämmöset vähän ehkä huomiota herättävät värit. Eli terveisiä sille jollekin, joka tälläkin hetkellä kiikaroi jonkun jutun läpi ja miettii, mitä helvettiä. Joku etelän vetää siellä itsekseen hölisemässä. Se on Eetu puhuu vaan täällä. Ei Eetu mitään muuta teekään kuin puhuu. Mukava tavata. Jassoo, vähän pissiin piti kyllä mennä ylöspäin viime vuonnakin. Vai toissa vuonna, kun viimeksi tuli käytyä. Tuolla mäen päällä taisi olla vähän paremmin. Jatketaan matkaa, jatketaan etsintää. Hyvin löytyy nyt itikoita täältä. Tuo mökillä on ollut tänään tällä reissulla poikkeuksellisen vähän ötököitä, niin kuin, siis hyttysiä. Mut kun tuu tänne keskelle tätä erämaata. Korppi, joo vitsi. Eihän tää mitään erämaata tai korppi on nähnytkään, mutta täällä piisaa. Korvissa inisee ihan koko ajan. Puolukkaa, sitä on hyvillä malliin tulossa kyllä. Puolukkajutut jätetään kyllä äiteelle. Impostor mustikkaa on paljon ja tummaa. Mikä on tommosessa havuneulaisessa pusikossa? Mitä se on? En tunnista. Jokainen suhina, mikä kuuluu tuolta, niin on mulla semmonen välitön semmonen paniikki. Ei nyt ihmispelko, mutta ehkä jonkinasteinen karhupelko. Ei täällä nyt mitään karhuja ole, mutta mitä jos mä näkisin tuolla karhu? Se on semmonen niinku ajatus, mikä meihin on istutettu ja kyllä ihan pienestä pitäen. Ainakin minun mielestäni, että karhuja voi nähdä Suomessa ja sit sitä aina niinku pitää ihan totena sitä uhkaa. Että mitä jos karhu tulee eteen? Ja sama on susi. Niistä meitä on peloteltu kyllä tosi tehokkaasti. Mutta ei kai täällä nyt karhuja ja susia. Ja sormet ristiin. No, kyllähän täältä löytyy. Kyllä. Tää on itse asiassa tosi terapeuttista. Tosi rauhoittavaa kyllä olla täällä. On niin hiljasta ja meinasin eka nappikuulokkeet ja kuuntelin vaikka äänikirjaa tässä samalla, mutta kyllä se hiljaisuus oikeesti toimii jonkinasteisena terapiana. Päässä surraa tietysti vieläkin, sitä miettii kaikkea muuta, yrittää täyttää sitä hiljaisuutta sillä, että lois jotain ajatuksia, joihin keskittyä ja takertua ja väkisinkin koko ajan miettii, että olisiko nyt hyvä hetki ideoida jotain uutta ja jännää, mutta kyllä sekin siitä sitten rauhoittuu ja loppuu aika nopeasti. Tajua, että se on ihan turhaa ajatu. Keskity vaan siihen, että sä et ajattele mitään ja yrität vaan spotata silmilläsi, vanhan miehen silmilläsi, noita mustikaita ja mustikkapensaita, mistä löytyisi hyvät setit. Kyllä tää vaan kivaa tyypit. Hauskaa kyllä, mä näin itse asiassa myös TikTokissa, just kun mustikka seasoni alkoi,
muutamakin ihminen tuli vastaan, jotka niinku osti mustikkavälineet, eli tämän, millä niitä imuroidaan. Harava, mikä tää on? Täällä on joku hieno nimi, jota mä jostain syystä nyt muista. Tää maksaa joku 20-30 halvimmillaan, varmaan halvemmallakin saa, ja sit tarvii vaan ämpäriä ja kärsivällisyyttä. Ja yhdestä ämpärillisestä mustikkaa joutuu usein pulittaa ehkä 40-50-kin. Et jos sulla on vaan jotain lähisukulaisia, jolle sä voit kaupata itse poimittua kerättyä mustikkaa, niin aika nopeasti pääsee siinä jo pikku tuotoille. Ja sekin on semmoista hommaa, että jos sä vaan löydät hyvät metsät ja sulla on jaksamista, niin kyllä sitä mustikkaa sieltä saa sitten ihan loputtomiin. Ja sitä myöden myös rahaa itselle. Voisi olla kyllä hauska ehkä joskus tehdä joku mustikan poimintahaaste Villen kanssa. Kumpi saa ensin ämpärin täyteen? Mulla on tää ämpäri nyt ehkä puolillaan ja mä oon ollut täällä aika kauan. Ja alan jo nyt pikkuhiljaa tekemään lähtöä, koska seuraavaksi pitäisi mennä saunaan. Mutta tässä matkan varrella on vielä muutamia. Ne täytyy varmaan ottaa tämmösiä esiintymiä. Otetaan, kun ne nyt on siinä tyrkyllä. Tulee jännittävin osuus tätä retkeä. Miten mä pääsen pois täältä? Sitä yrittää ylös tullessaan laittaa ylös mieleen jotain semmosia pieniä maamerkkejä, mitä täällä on. Mitä seuraamalla voisi päästä sitten takaisin. Tämän muistan tämän puun. Tästä ehkä alas. Ehkä. Iso E. Isolla E-kirjaimella ehkä. Soutuvenettä ei ainakaan vielä näy tuolla missään. Täällä pitää olla myös vähän tarkkana, koska tää maa-aines on tosi pehmeätä. Semmosta vähän kuin jossain suolla. Musta sammalmaista. Tää upottaa välillä tosi paljon. Ja tässä tulee tää tosi jyrkkä alamäki. Siellä näkyy vene. Okei, hyvä. Ei mennyt sen kauempaa tällä kertaa. Ui, ui, ui. Tässä näyttäisi olevan... Ui, saatana. Noniin. Ja näin. Oi vittu. Tulee mieleen vaan yksi Niilo 22 klippi, missä vedettiin lipat yhdessä alamäessä keskellä talve. Nyt oli aika semmonen tilanne kyllä tässä käsillä. Ja saappaat on sitten muuten ihan ehdoton juttu täällä. Upposin johonkin kummalliseen paikkaan. En edes ollut tietää mitä siellä on. Tää on paljon pahempi tää reitti kuin mä muistin. Pari juttua enää. Ui saakeli. Nyt varovaisesti. Selvitti. Just ja just. Hitto mikä seikka. Noin. Luonnon tarjoamat antimet on taas hyödynnetty ainakin osittain tälle vuoteen. Nyt sauna. Nyt saunan lämmitykseen. Yes. Venekin pysyy vielä satamassa. Joku naureskeli, kun mä suppaillessa käytän tätä pelastusliiviä. Ja veneellessä myöskin, kun ollaan kuitenkin järvellä, joka aika matala ja rantaan ei ole pitkä matka, niin kyllä mä tyypit sanon, että tästä ei ole mitään haittaakaan käyttää tätä pelastusliiviä, tai no kelluntaliivihän tää taitaa nimeltään oikeesti olla. Ei oo niinku mitään väliä, ei oo mitään haittaa siitä, että sitä käyttää. Koska jos tonne tippuu, niin ei tiedä yhtään, miten siihen sit oikeesti reagoi sillä hetkellä. Mitä jos haukkaa vaikka hirveästi vettä ja meneekin kaikki se energia siihen, että yrittää sitä happea saada välissä ja niin poispäin. Niin kyllä se on niin pieni juttu käyttää tollasta. Heppa! Mustikkamäki. Nähdään ensi vuonna. Ja ai vitsi, että soutaminen on kivaa näillä uusilla airoilla. Niillä edellisillä se oli ihan karmeeta. Kommentoi alas, jos pitäisi lähteä soutelemaan ensi mökkivlogissa vähän pidemmällekin. Oi, oi, oi. Tulit sä putsaamaan mun kanssa niitä mustikoita tähän? Jotkut koirathan syö mustikoita ja marjoja muutenkin tuolta luonnosta, mutta ei nämä. Ois kyllä kiva jos söis, koska sitä mustikkaa ja puolukkaa olisi tuolla kyllä ihan tarpeeksi. Mandi, tuu katto. No Pablo kattoo eka. Maistuuks Pablolle? Ei. Mandi, tuu katto. Tuu katto on mustikka. Maistuuko? Joo, ui, onko vähän liukas? Saa ottaa. Maistuuko toi? No ei täällä maistuu. Eikö se mee? Kun ei maistuu yhtään lihalle.
Ei lähtenyt. Viimeiset putsaukset vielä. Lehdet pois ja raat puolukat, niitä on tuolla jonkin verran. Mitäs pirkkaheitterit tähän sanoo? Selkeästi on mennyt ihon alle näiden halppispisseheittereiden kommentit, kun pitää jauhaa tästä asiasta vieläkin. Mä lupaan tää loppuun nyt. Mä olin unohtanut, miten kuumottavia nämä loppukesän superpimeät yöt on. Kävin tuossa koirien kanssa pissalla ja kyllä mua vähän jännitti, kun mä en nähnyt yhtään mihinkään, kun missään ei ole valosaaste. Sen aina unohtaa, että miten pimeäksi täällä oikeasti nämä yöt menee. Kello ei ole vielä edes paljon. Tästä inspiroituneena niin ehdottomasti pitää kyllä käydä hakemassa muutamia tarvikkeita vielä tänne möksälle, mitä on huomannut, että puuttuu. Joten seuraava mökkivlogi kyllä aloitetaan sitten pienellä shoppailulla. Saunaan tarvitsisi hankkia jotain uutta ja myöskin tänne ulos. Täällä on niin hiton pimeetä. Ja ylipäätään mökin viihtyvyyteen niin pari pientä upgradea. Ja Pablo, mitä mä oon täällä ollaan nyt ihan ihmeessä, kun mä oon nyt vähän pakkaillut laukkuja. Täällä luullaan, että me lähdetään kaikki kotiin, mutta mun äiti tulee tänään tänne, niin koirien kanssa jää sitten tänne vielä pitkäksi viikonlopuksi ja mä lähden sitten kotia itse muihin hommiin. Tässä pakkaamisen lomassa yksi juttu tuli vihdoin muistan nyt näyttää. Olen siis miettinyt tätä monta kertaa, että mun pitää teille tästä puhua. Siis pro-tippi, kun lähdette mökille tai minne tahansa reissuun, niin hankkikaa itselleen semmoinen yksi saippuapala, missä on niinku shampoo ja kaikki samassa. Se on niin kätevä, että teillä on yksi tämmöinen pala mukana. Ja jos löydätte, niin ostakaa sille tämmöinen saippuapussi. Älkää lähtekö siitä, se on vähän sotkunen, siinä on ollut saippuapala nyt siis kuivumassa eilisen saunamisen jälkeen. Mutta siis on tämmöistä erikoista matskua, tai tämmöinen pussukka, minne se laitetaan ja se kuivuu täällä se saippua sit myös aika nopeastikin. Ja sitten on tämmöinen säilytyspussi. Tämmöinen yksi saippuapala on riittänyt mulle jo melkeinpä 2 vuotta täällä mökillä ja kaikilla mun reissuilla. Et jos mä tiedän, että mä menen jonnekin, missä ei välttämättä ole suihkushampoota tai saippua, niin mä otan aina vaan tämän pussin messiin ja siellä on yksi saippuapala. Se on niin kätevää, kun sulla on yksi pala, niin sä se hinkkaat märkiä hiuksia ja sitten siitä koko kroppaan. Pitäisi vaan siis himmassakin siirtyä tämmöiseen yhden saippuapalan tekniikkaan, koska siellä on sitten shampoo, suihkusaippuat, naamasaippuat, partasaippuat, ehkä jopa hiusten hoitoaineet sun muut, ja ne kaikki muovipullot ja pumppupullot pyörii sitten siellä suihkun nurkassa. Kyllä tämmöisellä yhdellä saippuapalalla, niin kyllä tälläkin pärjää aika pitkään. Voin suositella, voin suositella. Sitten toinen uusi viime aikojen suosikki. Siis tämmönen fidgetti. Muistatte sitten, kun tuli fidget spinnerit ja sen jälkeen alkoi yleistyä kaikenlaiset semmoiset pienet palikat, mitä pyöriteltiin, naputeltiin sun muuta, niin tässä on mulle ihan uusi tämmönen fidgetti. Mulla on näitä muutama, mä tilasin näitä netistä. Tämmösiä metallirinkuloita, mitkä aika teräviä, mutta niitä voi pyöritellä tässä sormien yhteydessä. Ja on kyllä huomannut, että täällä mökillä kun tuijottelee telkkaria tai ombaa, ja kotonakin erityisen paljon, niin tuntuu, että koko ajan pitää vähän järsiä sormia, syödä kynsiä tai jotain, niin tää on auttanut aika paljon. Sitten mulla on vielä toinenkin fidgetti. Joka on tällainen. Yllättävän kiva tämmönen lelu. Tätä vaan pyörittelee. Tästä voi tehdä vähän erilaisia muotoja ja sitä vaan miettii, että onpas tämmönen tylsä, mutta sitten kun tuossa TV ääressä kattelee jotain, niin tulee oikeesti, jos sulla on tää kädessä, niin kyllä tätä sit pyörittää. Kaikille teille, jotka mahdollisesti pureskelette kynsiä tai revitte jotain kynsinauhoja tai räpläätte jotain muuta, niin tää on aika hyvä fidgetti. Näitä itse asiassa saa ihan Suomesta vaikka Tigerista. Streamissä joskus puhuin tästä, niin jengi oli ihan what? Niin mä ajattelin, että ehkä tää vinkki voisi olla hyvä kaikille, jotka katsoo näitä videoita myöskin. Semmoinen fidgettien esittely tuokin tuohon. Toivottavasti kelit vähän paranis koodille viikonlopuksi, niin ei tarvitsi sitten olla sisällä koko ajan mököttämässä, koska tuolla ulkona on tosi epämukava olla. Ja näköjään Pablo on vienyt mun äitin lenkkarit tonne. Tuulikin on näköjään tehnyt tuhoja, tuolla on tommonen kynttiläkuppi lentänyt alas. Kukaan nätisti sitten, Mandi. Ollaan nätisti mummille. Ollaan. Kiitos. Kahan nätisti viikonloppu. Ei härnätä mummi. Niin. Eiköhän tää mökkivideo rupee olemaan pikkuhiljaa purkissa.
kiitos tosi paljon taas seurasta ja mukana olosta. Ainakin yksi mökkireissu tulee vielä videoitua varmasti tälle kesää tai loppukesää tai alkusyksyä, ihan miten haluatte sen ottaa. Siitä voi olla montaa mieltä, onko kesä jo ohi. Joka tapauksessa ensi kertaa varten täytyy käydä jossain kaupassa hakemassa muutamia juttuja, mitä tänne tarvitsisi uusia. Ensi mökkivlogi aloitetaankin sitten shoppailulla. Mut sitä odotellessa, muistakaa ihmeessä tilata kanava, niin ette missaa uusia videoita. Nähdään taas ensi kerralla. Se on moro!